Terve, terve, terve ja morjens, morjens, morjens. Tervetuloa jälleen kerran Unboxer-ohjelmaan. Jakson numero on 21 vuodelta 2019, jos ette tienneet, missä vuodessa ollaan. Mutta jälleen kerran on siinä tota VHS, koska viimeksähän mulla oli dvd spesiaalia Siellähän oli tota, paljon hyvää, hyvää tota, kommenttia tuli, mistä manana aina iloinen siitä ja sitten paljonkin Tuli, tuli just kritiikkiä myös siitä, että käsitteli jotain semmoista, mikä ei ollut harvinainen, mutta niin kuin ilmeisesti kuitenkin, kuitenkin katsojat pitivät showsta ja muutenkin kaikki oli hyvin ja hyvää matskuahan siinä oli. Mutta tällä kertaa olemme siis palanneet ja taas arkisin puuhiin ja siinähän on tuota noin niin VHS-laatikko ja käydäänpä sitten käsiksi, ellei mulla ole mitään ilmoitusluontoista asiaa. Ei, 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 tällä hetkellä ole, arki, arki vaan on koittanut. Ju, ju. No niin, mennään, mennään katsomaan, mitä löytyy. Yes. Sarjamurha ja mutsi, Kathleen Turner. John Waters elokuva, tämähän on hauska filmi. Imperial Entertainmentilta on tämä, tämä pätkä, kyllä. Ei mikään harvinainen, mutta niin kuin hauska elokuva, jos ette ole nähnyt, niin suosittelen kyllä. Onko siellä kotikatsomassa paljon John Waters faneja? Mä on ainakin yksi. Ei ole mikään maailman paras ohjaaja, mutta mies, joka on tehnyt elokuvan Pink, Pink Flamingos, niin ei voi olla kyllä millään tasolla huono, kyllä. Tai ei. Vitu valo on tuolla, satana häikäisee perkelemään. En halua, että se vitu homo... Voi vittu, perkele, -valo, No, <laughs> no niin, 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 siis tosiaan joo, tota no niin Mitä mä olin se, että... Niin, Pink Flamingo siis, joo, Pink, Pink Flamingo on kyllä erinomainen elokuva, ja siis se oli kyllä kulttuuriteko, kun se esitettiin yle, yle teemalta. Mä haluaisin ehdottomasti nähdä Pink Flamingos Blu-ray-julkaisena, mutta semmoista ei liene vielä ollut tullut kyllä vielä. Mikä on vähän harmillista joo. Antaa tuu valon olla siinä. Ollaan tällä. Niin. Mutta joo. Serial Mom. Suosittelen. Katleen Turnerkin on siinä hauska. Siinä kiroillaan jo. Kaikkea hauskaa. Sitten Superläävä, Joe Peksi on siinä, siinä näyttelee sitten, ja tää oli komedia leffa, missä Joe Peksi näyttelee tämmöstä vuokranantajaa, ja se, joudutaan, se joutuu sitten syystä tai toista, mitä mä en muista, joutuu asumaan sitten omissa Superläävissä, ja siellä sitten kaikkea hassua tapahtuu. Joo, vähän kevyempi komedia, mitä, tai sitten kevyempi elokuva, mitä yleensä Peksiltä on odotettu, esimerkiksi Raging Bullin tai Kasinon tai ei se ole kasino, ei olla vielä tähän aikaan tehty. No, racing Bullin tai Goodfellasin jälkeen. Mutta, mutta, superläävä on ihan, ihan muistaakseni katsottava. siis oh, vi, oh, Viimeksi varmaan on nähnyt silloin just kun oli nautettuna filmnetiltä tai jolta. En siis ole 2000-luvulla katsonut kyseistä elokuvaa ollenkaan. Kukaan ei ole täydellinen. Paul Newman, Bruce Willis, Melanie Griffith. Paul Newman, joo. Paul Newman näyttelee tässä filmissä, joka on 94 vuodelta, ja mä en ole tätä kyllä varmaan nähnyt. Sen on ohjannut joku Robert Benton, mistä mä en tiedä yhtään mitään, mutta Bruce Willis on siinä varmaankin jossain pienemmässä sivuroolissa. Mä en ole tätä tosiaan kuullutkaan tämmöistä filmistä kuin Nobody's Fool, mutta niin kuin ilmeisen tylsältä draamalta se vaikuttaa. Ei vaan, siis en mä sitä sano. kyllä silloin tällöin on, on mukava katsella kyllä niin kuin ilmeisen tylsiäkin draamoja, ei siinä mitään. Mutta niin kuin ehkä välttämättä tämän ohjelman raameissa niiden käsittely ei ole ehkä kaikkein sitä hedelmällisen varsinkaan, jos en ole sitä nähnyt. Pocahontas, Imperial Entertainment, keisarillista viihdettä, Pocahontas, eli nyt hän kyseessä ei ole on Pocahontas, vaan Tämä on joku tämmöinen live action pokahontas Ja tässä muistaakseni näytteli toi, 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 toi. perhana. Vanha kunnon Ator on tässä elokuvassa näyttelee Pokahontasissa jotain tyyppiä. En, en tiedä, koska tätä en ole nähnyt. Mutta no K12 ei lupaa kyllä mitään kauhean graafista, mutta se siis silti ei tämä välttämättä mikään lastenfilmikin olla. Kyllä tämä, tämä Pocahontas on kyllä. Joo, semmonen. Mutta Maiso Kiife. Kuka tietää Maiso Kiifen? Kaikkihan tietävät varmasti Atorin, mutta niinku moni on sen oikeasti nähnyt. Ator Barbaari siis. Miljonäärien paratiisi. Top Gun rinteillä. Miten niin Top Gun rinteillä? Okei, no, okay. Luotaas vähän. Pikkukaupungin komeat kaverukset valitaan maailman varakkaimpien miljonäärien hiihdon opet opettajaksi. Hiihdon opettajaksi. Aspenin henkilö senkiä vuorille, missä samppan ja virta ja muotiluomukset häikäisevät. Dollarikasojen kielekkeillä vaari maani yhtä varmasti kuin lumihyppyjen jatkossa ja timantit ovat aina asteen kylmempiä kuin jää. Kuolema uhkaama mustasukkaiden jään ja satiinilakanoinen vuoristosta. Kuulostaa Paskalle. Ja jälleen kerran tää oli tätä Hollywood Home Pictures tuotantoa, mitä ei paljon fix galleriasta löydy, että jouduin sen lisäämään videospacea sitten manuaalisesti. Ja vittu, tiedättekö mikä mua vitutti saatana? Joo, pitääkin sanoa tässä. Siis niinku mä, mä kaappailin tässä taas tämän koko viikon filmejä viime viikon, niin Jumala otan, niin kuin huomasin vasta sitten tiistaina, että ei vittu, mulla on siis se kaappauslaitteen nämä äänipiuhat on toisissa videoissa kiinni. Siis kun mä, mä tuota, tuo työmaalla kaappaan, mä olin juhannuksena, mä otin juhannuksessa sen kaappauslaitteen ja otin himaan, koska mä halusin noita beettoja kaapata. Mitäpä, muut, mitäpä muuta nyt juhannuksena olisi tekemän tekemistä kuin kaapata vanhoja 80-luvun BT. Anyway, niin otin sen kaappauslaitteen mukaan, ja sitten kun mä vein sen takaisin töihin, niin mä pistin vahingossa epä, epähuomiossa, pistin ne sitten, kun mulla on siinä päällekkäin kaksi videoa, niin pistin ne sinne toiseen sitten, enkä Super VHS kiinni, ja voi vittu. Tajusin vasta, että jaa, mä oon kaapannut puolitoista viikkoa tässä filmejä, ja näissä ei ollenkaan näin. No ei, nyt mä kaappailen taas uudestaan niitä sitten siinä, on siinä vähän, vähän lisää tekemistä. No onneksi nämä laatikoit kohta loppuu, niin se operaatio ei enää niin kauheasti vie aikaa. Mike Myers. Ei siis pidä sekoittaa Michael Myersin Halli Hollywoodista kuin Halloweenista. Tämä on Mike Myers Hollywoodista. Apua vaimoni on teurasta. Juu, tämä on muistaakseni ihan katsottava komedia, Valkokangas elokuva, Finkinolta julkaisu on tässä, ei varmasti todellakaan mikään näistä, ei ole mikään harvinainen ollut eikä mitenkään mielenkiinnon, mutta niin kuin muistaakseni ihan pätevä elokuva, niin kuin, siis tämä on joku tosi hämärä muistikuva, että siis tää, tätä en ole, nähnyt pitkään aikaan, kyllä en. Blondi, joka sanoi aina tahdon, ja taas Hollywood Home Videolta. Eli, eli ei, ei haluttua kamaa, mutta hei, mä, tavallaan tykkään tästä, tästä kansikuvasta. Kyllä tässä on vähän tämmöistä vanhan ajan siipien havinaa tässä. Tämä on tällainen hienosti maalattu kuva kyllä. Glamourinen kansin, niin sanotusti kyllä. Vaikka elokuva on kuitenkin, no okei, okay, no ei tämä ei ole mikään kauhean uusi. Tämä on 91 vuodesta. Ja Alec Baldwinin näyttelee tässä. Oliko tämä, oliko tämä, samana vuonna tehty kuin se Shadow, minkä mä by the way just kattenin tuossa? Joo, ei ole mikään kauhean hääppöinen filmi. No ei mä nyt Shadowista puhu, vaan Blondi, joka sanoo aina tahdon, mutta ei mulla oikeastaan tästä ole mitään sanottavaa, koska mä en tätä nähden, mutta niin kun, joo, tusina, tusina kamaa on siinä, ei, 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 ei jaksa enempää. Mutta hei, tässä on hauska, hyvä, symppis filmi, Braveheart, taipumaton, Mel Gibson. Tämähän oli klassikko silloin, kun se tuli. Hurjat taistelukohtaukset ja aivan mahtavat tota noin, niin, Mahtava James Hornerin musiikki siinä on kyllä, että mie, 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 mie. Joo, siinä tulee oikein itsekin tuntuu, että olisi tota noin, niin Skotlannin siellä tota, Skotlannin, mitähän näin, Skotlannin aroilla olisi siellä kiltti päällä sitten, mutta niinku joo, Braveheart on ihan hyvä filmi. Mä en tiedä, no viimeis kun mä sen näin, tästäkin on vähän aikaa Blu-ray-levyltä katselen, kyllähän vähän nyt ajahammas ja on se tosi korni, tosi korni, niin kuin monet näistä tuppaa oleen kyllä. Ja on kyllä niin kuin, siis tämä väärentää tosi paljon historiaa. Näin mulle on ainakin sanottu, on katsonut useammankin YouTube-videon aiheesta, että tämä väärentää tosi paljon historiaa. Asia, ää, niin kuin, kohtuuttoman julmina kuvataan brittiläiset tässä kyllä, mitä he eivät oikeasti, siinä on paljon keksitty tapahtumia, mitä ei oikeasti ole tapahtunutkaan. Sama koskee myös Mel Gibson toista seuraavaa historiallista epokkia nimeltä Patriot, missä myös kohtuuttomasti niin kuin, esitellään poikkeuksellisen julmina nämä brittiläiset, mutta niin kuin tietäkää se, kun katselitte Braveheartia, niin että se ei välttämättä ole ihan niin kuin todenmukainen historian kuvaus. Eikä siinä siis, kyllä mun puolesta niin siis elokuva, elokuva ei välttämättä ei, ei sen tarvi olla historiallinen dokumentti, mutta se on ehkä vähän kyseenalaista sitten, jos, jos niin kuin Öö, siis kun elokuvan kuitenkin se, on, se vaikuttaa myös niin kuin ihmisten mielipiteisiin, että jos sinä keksitään paljon asioita, niin se, se, joku saattaa pitää sitä faktora. Ja varsinkin jos kyseessä on tämmöisestä niin kuin oikeasta kansakunnista ja historiallisista tapahtumista, jos niitä väritetään liikaa, niin sillä saattaa olla myös kielteinen vaikutus. Joo, mutta joo, tämä on oikeastaan mielenkiintoinen aihe, mistä voisi enemmänkin rupatella tässä, mutta niin mennään pääsyt eteenpäin. Dolf Lundgren, oj, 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 kova jätkä, oi, oi, villipako, joo. Hei, mä tuossa tota, ulkomaiset DVD- ja Blu-ray-levyt jaksossa käsittelin tätä Joshua Tree. Se löytyy multa Blu-rayna, mutta niin kuin VHS mä en ookaan vielä näissä ohjelmissa käsitellyt. Eli tässähän on suomalainen kasetti villistä paosta, eli Army of One tai Joshua Tree, miksi sitä nyt haluaa haluaa kutsua sitten. Ja tämän on ohjannut Vic Armstrong, joka on paremmin tunnettu noina stunt -koordinaattorina. Ja tässä leffassa on hyvä stuntit. Mä taisin tästä puhua silloin viimeksi. Jos te ette muista, mitä mä sanoin, niin kattokaa se ulko lisää ulkomaisia Blu-ray-levyjä jakso, mikä oli tuossa kuukausi, taisi olla pari kuukautta sitten. Niin kattokaa se jakso, siinä on, siinä on kovaa Oliko se, ei oli kuukausi sitten. No joo, mutta löytyy tuosta mun ohjelmista sitten, niin niin, niin, siinä on tosi hienot stunttikohtaukset ja räjä, räjäytyskohtaukset, mutta tää koskee tosiaan maasta yhtä kohtausta, mikä tapahtuu siellä teollisuushallissa siinä about-filmin loppupuolella. Se on hieno toimintakohtaus ja se on selvästi ottanut Hongkong-leffoista vaikutusta. Joo, mitä, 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 niin, niin siellä on villi myös Men of X action-versiona. Oi, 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 tääkin oli tuo laatikossa. Pirus oiko. Nyt on kyllä villiä pakoo kerrakseen. Ja hei, molemmat on Imperial Entertainmentin julkaisuja, kuten kaikkihan sen tietävä näkevät tästä kansista. Ja ei nyt mikään ehkä Dolph Lundgrenin paras leffa, mutta ihan kyllä leffa, mikä kannattaa katsoa. Ja tästä suomalaisesta kasetista taisi olla ihan kaksi sekuntia leikattu. En tiedä, onko enemmän, mutta ainakin siitä kohtauksesta, missä tämä George Segalin esittämä lahjottu kyttä, tämä Dirty Cup, ampuu sitä yhtä partiopoliisia päähän. Se on aika, aika, nätisti leikattu. Sitä ei ehkä välttämättä tajua, että se on leikattu. Se voi kuvitella, se, että siinä ei kuulu niin laukauksen ään, että se on niin semmoinen tyylikeino siinä, mutta niinku ei kyllä siinä on. Niinku siinä on, puuttuu se lähikuva, kun tota, niin, luoti menee päähän. Että, että tietäkää se. Mä pitkään luulin, että. Ja siis tää on muuten tosi verinen. Verinen, verinen leffa, siinä on paljon verisiä ampumisia ja niitä ei ole Ja verisiä puukotuksia. Kaikkea löytyy siitä, varsinkin sitä yhdestä kohtauksesta, mistä mä jo puhuin. Niin jotenkin ne on sitten jäädyt siihen kasetille, mutta sitten yhtä kohtausta on sitten katsottu tarpeelliseksi leikata sitten Suomessa videolla. Joo. Semmonen tarina villistä paosta. Ja paluu arkeen sitten, kunnes kuulemma meidät erottaa Treat Williams. Treat Williams on veteraaninäyttelijä. Parhaiten muistetaan varmaankin Once Upon Time in, ää, Amerikasta. Se näyttelee sitä, sitä ammattiliiton johtajaa siinä. Ja, mutta minä muistan ehkä parhaiten elokuvasta Dead Heat. Ei vaan, Treat Williams on, on tehnyt tosi pitkän uran, ja se laidasta laitaa leffoissa ollut kyllä. Ja vielä nykyäänkin taitaa olla aktiivinen TV-sarjoissa semmonen, että kova, kova sälli kyllä Treat Williams. Mutta valitettavasti tätä elokuvaa en ole nähnyt, mutta sen verran, voin kertoa vain sen verran, mitä tästä kansista voin nähdä. Eli Showtime-trilleri, julkaisu K-16, ja julkaisuvuosi on varmaan ollut siinä 90-luvun, 92-91... No, oi, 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 nyt on kova vilmi, kova vilmi. Tää mulla oli jo hyllyssä, mutta ui, toinen kappale on Game Over ja nonni. Game Over eli The Wizard, tunnettu USA sillä nimellä. Eli tämähän on se aitu alkuperäinen Nintendo-elokuva. Eli tässä tää autistinen poika on matkalla to California. Eli matka, matkustaa road Kalifornian ystäviensä kanssa ja hän haluaa osallistua, hän se on ihan sikä hyvä, pelaa videopelejä. Ja hän haluaa osallistua tähän Nintendo-turnaukseen, jossa esiteltiin, siis tässä elokuvassa esiteltiin maailmalle tai USAlle massiivinen jätti peli Super Mario Bros. 3. Tää on siitä jäänyt kyllä niin kuin, äh, paikkaansa lunastanut historiassa, että tämä on niin kuin, suuri suuri Nintendo, tietääkö semmoinen mainosvideo että tässä on kyllä tuotetta näkyvillä. Mutta harmillisen vähän kuitenkin, se loppujen lopuksi että se maineista voisi päätellä, että tässä koko ajan pelataan, mutta niin kuin ei tässä ei kyllä kauheasti ole pelaamista siitä huolimatta. Että lopussa vaan ja sitten välillä siinä, kun se käy siellä pelihallissa tällä, että kyllähän tämä on, niin kuin, on ihan hauska nostalgia trippi. Mä en kyllä ikinä nähnyt tätä, kun olin junnu, mutta niin kuin vasta myöhemmin on kuullut tämän elokuvan olemassa hudosta. Olen nähnyt sen, ja ei, siis, niin kuin, siis ihan sikapaska filmihän, siis niin kuin, ihan vakavasti ajatellaan, mutta niin kuin, siis tällainen, mä oon just oikeeta ikäryhmää, että niin kuin, siis, mulle se tuottaa niin kuin, nostalgisia vipoja tässä, niin kuin, nämä, nimenomaan nämä pelit. Mutta sanotaan vaikka, jos se harrastaisi vaikka baseballia, niin vittu, en, mä, en mä vittu kattoo mä, mä en missään olosuhteessa pystyisi kattoon tota, jos se olisi niinku vaikka basketball tai, tai niinku baseball tai jenkkifutisfani, niin siis niinku, Että niinku nimenomaan Game Overin tai The Witcherin suola on nimenomaan tää peli, pelien esittely ja, ja tiedätkö, niinku toi Super Mario Bros. 3 ja, tietysti Power Glove. I love the Power Glove. It's so bad. Ai, ai. Kellä muuten, onko siellä katsojassa ketään semmoista, jolla olisi pienempänä ollut Nintendo ja Power Glove? Kaikilla tietysti oli Nintendo ja Super Mario Bros. 3, mutta oliko kellään Power Glove? Mä en kyllä muista, että kellään, kellään mun tutuista olisi ollut Power Glove. Mä oon mun mielestä nähnyt ehkä se jossain, niin kuin, lelokaupassa, että se on, niin kun, sitä on saanut kokeilla siellä, mutta niin kun, en muista, että kellään olisi ollut. Joo. Paholaisen pari peli, kaipaatko vaihtelua? Kaunis blondi, joka pitää seksikkäistä alusvaatteista. Korkeista koroista ja kameran edessä poseeraimista etsii yhdessä valokuva ja miehensä kanssa yhteyttä samanlaista asioista pitäviin aviopareihin. Ui ui ui, otetaanpa yhteyttä heti, välittömästi. Tykkäävätkö hän myös niin VHS-videoista? Se voisi olla mielenkiintoista se. Mutta ei vaan, tämä on elokuva, joka on produced by Gregory Hippolyte, eli henkilö, josta mä oon hohkanut koko tämän kevään, niin... eli siis Gregory Dark. Tuossa on mun Gregory Dark kokoelma suoraan edessä. Mutta ei ollut pa paholaisen pari peliä vielä, mutta siis eihän tää olekaan Gregory Hippolyten ohjaama, vaan tää on joku toisen ohjaama. Mutta tämä on sen tuottanut ja kyllähän sama meno tässäkin videossa on kyllä. Joo, että niin kun... Kyllä siinä on pehmo, pehmo pornoa ja semmoista pientä thrillerin tynkää taitaa olla. En ole siis katsonut. Minä en muista roskaa kyllä missään olosuhteessa katsoisi. Ei ei. Hei, Loan Mover Man löytyy jo hyllystä, varmaankin näkyisikö tässä, mä en, just nää Loan Mover Man, mutta ihme, ihmettelen kyllä, jos mulla ei aikaisemmin, no se on Mover Man ja se on Menno action julkaisu, Finkin on Menno Faction, of... ei, Menno action kuin Imperial Entertainment julkaisu. Klassinen virtuaalitodellisuus leffa 90-luvun alusta, mikä esitteli huikeita CGI-efektejä katsojille. Tähän tuli about samoihin aikoihin kuin Jurassic Park ja Terminator 2. Ja tämä oli vähän niinku samaa jatkumoa ja sitä niinku katottiin silloin niinku junnuna niinku monttua, että ei vitsi, vitsi kuinka hienosti on tehty, että se on vähän niinku sellainen niinku vähän niinku piirretty, mutta niinku ei, se on niinku ihan aidon näköistä, että tuommoiset niinku varmaan tietokonejärjestelmät tulee tulevaisuudessa olemaan, mutta... <laughs> Ei, ei, ole kyllä, ei, ole kyllä, paljon vielä semmoista virtuaalitodellisuutta näkynyt. Tai nohan, se HTC Vivessä kaikkea, hienoa vipstaakkelia, mutta niin kuin, eihän kukaan käyttöliittymänä sitä käytä varmaankaan kyllä. Niin kuin, koska ihan, ihan, vaan sen takia, koska niin kuin on vitusti helpompi tiedätkö, niin kuin käyttää tietokonetta, kun sä teet jotain niin kuin sun duuni niin duunijuttuja, niin se on ihan vitusti helpompaa tehdä duunijuttuja tietokoneella, kun sulla on ihan niin kuin näppäimistö ja hiiri siinä. Tiedätkö, eikä mikään niin hanskat tai lasit päässä, niin kuin sä koko ajan ihan sekaisin, että okei, okay, missä, mihin helvetti mä pistin jotain. Ainakaan vielä ei mun nähdäkseni ole keksitty semmoista systeemiä, että se olisi niinku kuin järkevä. Edlock, Kalman kihla, Juju Imperial Entertainment, Juju, juu, Rutger Hauer, kyllä, juju leikattu, ja juju on varmaankin, ainakin tiedän, että löytyy hyllystä, ja on varmasti käsitellyt tämän leffa. Keskinkertainen toimintaelokuva, minkä parasta ansi on nämä kaksi pääräjäytyskohtauksista, jotka ovat puuttuvat tästä kasetista tyysti. Nukki, jonka kanssa ei leikitä. Tääkin löytyy mulla hyllystä. Joo, en ole nähnyt. Tää on varmaan vuosikausia ollut mulla, mutta en ole kerännyt sitä kattoon kyllä ilmeisesti tämmönen Child's Play-kopio tehty, tehty tota noin, niin Child's Play innottamana, mutta niin kun, kuka ties, tää voisi olla ihan katsottava. Hei, tää on tää Star Trekistä tää, tää, muikkeli, mikä muuten näyttelee Uinuunu lemmikissäkin, kyllä. Jees, nukke, jonka kanssa ei todellakaan leikit. Sitten joo. Eli rauhan turvaina. Mikäs tää tämmönen on? Tää on täysin, täysin outo, outo lintu meikäläiselle. Tää on ilmeisesti joku hetken David Lister, tämä on joku, onko tämä joku Etelä-Afrikkalainen Etelä leffa tai joku outo maa tästä taisi olla kyllä joo. Quack Strikes Back, en mä tiedä, tämä on joku tämmönen, vähän niin kuin tulee mieleen joku Crocodile Dundee-viritelmä tai joku niinku siis juu. Nää tekijät ei todellakaan sano mulle yhtään mitään, eikä tää leffa Hei, osaako joku sanoa mulle tommatteesta yhtään mitään? Mä en tiedä yhtään mitään. Ei silleen, että mä olisin kauhean kiinnostunut kyllä, mutta anyway, ois se hauska kuulla. Palermo, väkivallan kaupunki. James Belushi, Mimi Rogers. Joo. Tää on joku tämmönen mafia, kummisetä tyylinen mafia-filmi sitten ilmeisesti. Pentafilmi. Tämä on ilmeisesti italialainen leffa sitten. Tai olisiko tämä sitten taas joku Gekki Group, Leopard Gaumont. Joo, eurooppalainen leffa kyseessä on. Olisiko tämä sitten joku tämmönen italialainen minisarja tai joku. Mutta anyway, tässä on James Blush, ilmeisesti joku näyttelee jotain Amerikan sisilialaista, joka tulee kotikunnuilta. Ja ilmeisesti siellä alkaa sitten joku välien selvittely sitten vanhaan mafiatyyliin. Sitten voi olla kiinnostavakin jopa. Lissää fyrkkaa, eli more money. Joo. Että, Mä muistan, kun tää tuli. <coughs> tää tuli, ja tästä tuli tää. <coughs> Musik TVllä tuli tää musiikkivideo, tuli tosi usein tää, niinku, mikä liittyy tähän leffaan. <coughs> Varmasti on nähnyt tää leffa, mutta en nyt kyllä perkeleisekään muista yhtään mitään siitä. Tää oli viimeisessä partiopoikassa tää Keenan Ivory <coughs> Vittu, ääni. Joo, ääni, ääni mennään Joo. Michael Pare, Dennis Hopper, elokuvassa Keskiyön polta. Oni Dennis Hopper on aina Dennis Hopper. Just kattoi muuten Super Mario Bros. Meinaan DVDltä oikein. Ja ei se nyt mun mielestä ihan niin huono filmi on, mitä se maine antaa ymmärtää. Mutta siis on, hei, don't get me wrong. Se on huono kyllä, mutta niinku, kyllähän se nyt katto. Ja mä veikkaan, että siitä ei niin kuin, muisteltaisi niin negatiivisesti, jos se olisi ollut niin kuin, edes sellainen niin kuin, ää, keskinkertainen menestys. Mutta koska se oli hirveä floppi, niin nyt sitä pidetään niin kuin, about huoneempana elokuvana ikinä, mutta niin kuin, ei, sitä se ei suinkaan ole. No, mutta Dennis Hopper on loistava mielipuolisena Carlina. No, se on kyllä De Dennis Hopperin bravuuri, kyllä esittää mielipuolisuutta henkilöä. Erik Michael Paré on entinen huumedealeri hän palaa Malibuun kotikulmen ystävänsä Danin luo. Kovassa ja hämärässä menneisyydessä Erik hoiteli hommia arvottuna kumppaninsa Carlin Dennis Hopperin kanssa. Anna mä arvan, Dennis Hopper sitten vaatii häntä takaisin hommia ja sitten alkaa tapahtua. Hämärän hyytävät hetket. Ui, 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 tää mulla taitaa ollakin jo hyllyssä. Mä en tiedä mitään tästä, en oo kattonut, vuosikausia ollut hyllyssä. Tuttu tarina. Pelastaakseen avioliittansa Susan Alishidi ja Mark William Moses päättävät muuttaa maalle perustaakseen majatalon. Meren rannalta he löytävätkin unelemiensä talon. Muutettuaan talossa alkaa tapahtua pelottavia asioita. Ovet avautuvat itsestään, kuuluu outoja salaperäisiä ääniä. Talon, talossa hiiviskelee pahenteisen muriseva koira. Eräänä päivänä Susan Kiipe ja löytää nipun vanhoja pölyttyneitä kirjeitä. Kirjeistä paljastuu kauhut, kau totuus. No niin, peruskummitustalo meininkiä tuntuisi olevan siinä. Jasmine Day, ei siis Terminator Judgment Day, vaan Robert Blake ja Beryl D'Angelo elokuvassa Judgment Day, tuomion aika, Showtimein julkaisu, K16, kyllä. Ja John List on mallikansalainen tunnollinen työntekijä ja hellä aviamies ja kolmen lapsen huolehtiva isä, joka käy ahkerista kirkossa. Kun John jää työttömäksi, hänen mieleensä sumenee sadistisen kiihkouskovaisen äidin kasvattamasta pojasta tulee kävelevä aikapommi. Tappaja, joka sairaassa aivoissa takoo vain yksi ajatus. Varmistaa perheelleen pääsy taivaaseen surmaamalla heidät. No niin, kuulostaapa julmalle kyllä. Ehkä ton voisi katsoa. Jollei se ole TV-elokuva. Noin monesti saattaa olla. Unborn! No niin, Suurempi, voimakkaampi, älykkäämpi, epäinhimillinen Armborn. Brooke Adams. Joo, Brooke Adams, sehän oli tuossa Invasion of Body Snatchers, jos en vä väärin muista. Brad ja Virginia ovat valmiina mihin vaan saadakseen kauan kaipaamansa lapsen. Tohtori Meiring on alan spesialisti, joka vakuuttaa, että lääketiede on kehittynyt huimasti. Mutta kun Virginian lopulta raskaana, onnellinen odotus muuttuukin karvimaksi painajaksi. Meiling ei olekaan lääkäri, vaan nerokas insinööri, jonka tieteelliset kokeilut ovat tappaneet useita naisia. Miehen päämääränä on kehittö, kehittää suurempia, voimakkaampia älykkäämpiä sikiöitä. Virginian syntymätön lapsi ei olekaan hänen omansa, eikä se ole inhimillinen. No niin, hei, ihan hyvä premissi kyllä. Le oi, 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 perkele, pysy vielä hetki, pysy vielä hetki. Vielä hetki pysy, että mä pystyn murskaamaan <laughs> sen kaataisen supersäkkifilmin. California Man, kun rokkiaika kohtaa kivikauden. Joo, tässä näyttelee tää Brendan Fraser, joo, tätä luolamiestä. Svengava fossiili, joo. Ei nyt kyllä, ei nyt oikein irto, kyllä. Onko ja se nähnyt, en muista, että olisin nähnyt. Mutta muistan kyllä, kun toi tuli. Tota, tota mainostettiin aika paljon. No niin vielä. Rutger Hauer, Natasha Richardson, keskiön jälkeen, Past Midnight. Joo, jälleen kerran löytyy hyllystä, en ole katsonut, varmasti ihan, ihan hyvä, koska tässä on Rutger Hauer. Rutku, sateinen yö, nuori raskan oleva näin, surmataan reaasti kodissa. Aviomies pidätetään ja tuomitaan pitkään vangeisrangaistukseen. Nyt 15 myö, vuotta myöhemmin Ben Jordan Rutger Hauer pääsee ehdollisen vapauten. Oman turvallisuuden vuoksi Ben muuttaa toiseen osavaltioon. Hänestä tulee kauniin sosiaalityöteen Laura Matthewsin asiakas. Vähitellen asiakassuhde muuttuu kuumaksi rakkaussuhteeksi. Laura uskoo lujasti Benin syyttömyyteen, mutta mikä on totuus? Kukaan pimeys Vaanivat tappoja. No Onko se itse rutku? Kyllä se varmaan on. Siinä pysy, pysy, pysy. Yes, pysy. Boom! Nuuui! Ui, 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 ui! Okei, no niin, iljetys on siinä ja hei, nyt sitten tota, no niin, suoraan sanottuna, eihän tää nyt mikään erikoinen kasetti ole, ja eikä se mitään varmaan älyttömän harvinainen, niin, mutta, mutta, siis, niinku, siis, niin ihan, ihan tosissaan, niin siis mulla kesti yllättävän kauan, että mä sain iljetyksen hyllyyn. Tämä oli aikanaan semmoinen, mikä niin kuin, tätä liikkui tosi paljon esimerkiksi Tampereen elokuva-aitassa, mutta sitten jostain syystä tätä ei nyt jäänyt hyllyyn asti. Kenties sen takia, että tämä on leikattu video, mutta siitä myöhemmin lisää. Mutta tota, tosiaan niin kuin, näin niin kuin jälkeenpäin sitten tulin katuman päälle ja sitten halusin, halusin takaisin hyllyyn iljetyksen. No miksi ihmeessä? No ihan sen takia, että kattokaa kuinka siisti kansi tässä on. Tässä on just siisti kansi. Ja sitten mä tykkään erityisen paljon tästä kotimaisesta nimestä Iljetys. Ja mä tykkään tästä fontista, kuinka se on tähän pistetty tommosen limasena valuvana. The Being, K18. Ja tämähän julkaisu on kasinovideon käsialaa. Eli julkaisija, joka on tuonut meidän muun muassa herkkuja nimeltä Kuvaaja pakenee ja, Pakene ja Dead Stalker. Joo, eli... Mikä sitten on The Being? No se on Jackie Kongin ohjaama tieteiskauhuelokuva, missä tämmönen radioaktiivien synnyttämä monsteri terrorisoi pikkukaupunkia. Kuulostaa siis varsin, varsin, tota noin, varsin perinteiselle. Ja hei, mä kattelin, mä arvostan teitä katsojat niin paljon, että mä oikein kattelin tän tota, tosiaan vasten tätä videoa varten, koska tiesin, että Bing on tulossa, joten tiesin sitten katsella tän. Ja multahan löytyi tosiaan tää Shriek Zone, uh, Media Blaster Shriek, Shriek Zone, uh, Jenkki-julkaisu, Jenkki The Bing, The Ultimate Terror Has Taken Form. Martin Landau from The Director of Blood Dinner. No se on ihan totta. Kummakin asia on täysin totta. Tässäkin on tämä sama siisti kansi, mutta tee läheskään tämä nimi. Läheskään niin siisti kuin tuossa tossa tota suomenkielessä. Ja itse asiassa mä tykkään paljon enemmän tästä suomenkielisen väri maailmassa. Se on tuommoinen. Tämä on liian ehkä liian räväkkä. Tai siis niinku. En, mä en tiedä. No, tää on hienompi. Mitä, mitä te katsojat, mie, otta mieltä? Kumpi näistä on hienompi? Tämä suomalainen vai ulkolainen? No mutta joo, kuitenkin The Wing on tosiaan Jackie Kongin ohjaama ja tää on tieteiskauhu elokuva ja siis niinku, ei nyt mikään maailman erikoisempi filmi, mutta niinku, ihan, ihan hyvä omassa kenressä ja mä tykkään siitä. Monsteri on hauskasti tehty tässä leffassa ja Tota, se on tavallaan uniikki monsteri, että se jotenkin se monsterin perusominaisuuteen kuuluu se, että jos se saa auringon tai mitä tahansa valoa, niin se sulaa samtteeksi lima, limalammikoksi ja valuu pois. <laughs> Joo, ja sitten taas pimeydessä, siitä pimeyden tullen se sitten koko itsensä taas tämmöisen monsteriformi, ja se on tämmöinen yksilmäinen monsteri, mikä on va varsin kotikutoisen näköinen, kun se näkyy kunnon valossa sitten tässä leffassa. Joo, kannattaa kyllä katsoa tämä, tämä elokuva, jos yleensäkin tuollainen niin kuin, Creature Featureit on lähellä sydäntä, niin kyllä mun mielestä tämä iljetyskin on, on kyllä siinä kentressään paikkaansa kyllä lunastanut. Ja siis mun mielestä varmaan siis aika vähän tunnettu leffa tämä loppujen lopuksi on tämä iljetys, koska niin en mä kuule yleensä ihmisten puhuvan tästä. Eikä siis en mä sitä tarkoita, että tämä pitäisi olla jotenkin tosi, tosi niin kuin erittäin paljon tunnettu leffa, mutta niin kuin kuitenkin, että niin kuin on harvoin tästä kuulee yhtään mitä. Ja siis samana iltana mä katselin tämän paskakasan sitä ennen Slithiks, mulla on toi Blu-ray tästä, oli Slithiksestä, niin siis siinä missä Slithiks muistuttaa enemmän jotain teollisuus opist, opet, siis se, se ja tunnelmaltaan täysin tyr, turha paskakasa ja tylsä leffa. Niin siinä mielessä slithis, ei kun iljetys on sentään niin kuin oikea elokuva ja oikea kauhuelokuva, missä niin kuin pyritään luomaan tunnelmaa. Niin kuin se, on oikeasti, se on sen merkki, että elokuvan tekijä oikeasti ymmärtää sen oman kenrensä ja mitä hän sillä haluaa saavuttaa. Siitä iso kiitos Jackie Kongille. Pelastit sen tämän mun creature feature illan, minkä slithis, sika yritti pilata. Saatana, ei vaan. Oh, Slithis on oh, ihan, ihan, hyvä. On. Ihan hyvä on. Se on, Slithis on klassikko. Ja muuten, hei, by the way, nyt kun mä mainitsen Slithiksen tässä yhteydessä, mun täytyy näyttää tää hauska lappu, mikä täällä sisällä on. Eli tää on viesti menneisyydestä. 17.7.2006. Ei saatu katsottua kokonaan. Voi jatkaa siitä, mihin on jäänyt. Ei ole tapahtunut mitään. 11.3.2017. Naurettiin yllä olevalla Villen bileissä. T. Sami, Tero, Anssi ja Tero. Okei. Okay. Eli tässä on tämmöinen tosiaan viesti menneisyydestä. Ja tosiaan itse asiassa tasa, tasan 13 vuotta nyt, melkein tasan 13 vuotta sitten, kun tätä nauhoitan, niin tämä, tätä katsottiin ehkä niin kuin joku 30 minuuttia. Sitten mihän se kohta on vaihtunut, koska siinä välissä mä oon kaapannut se. En, en kyllä nyt mitenkään, mitenkään muista mihin on jääty, mutta todennäköisesti ei kovin pitkälle ole päästy tässä slitkissä. Okei, okay, kiitos, kiitos Slithis. Mennään takaisin iljetyksen. Eli mähän sanoin, että tää suomalainen kasetti on leikattu, ja tämähän on siis leik verrattuna tähän leikkaamattoman Media Blaster Shrek dvd niin heti ihan ensimmäistä. Ensimmäisessä tappukohtauksessa, missä Bing, iljetys, tappaa sen yhden äijän siellä autossa, se repii pään irti, niin se näytetään, kun se pää lähtee irti, mutta siis suomikasetissa ei näy ollenkaan, että pää lähtisi irti. Se vaan niin kuin käy sen kimppuun ja sitten auto ajaa päin seinä. Ja toinen leikkaus oli ihan siellä lopussa, tai siis niin kuin, ainakin leikkauksen, mitä mä huomasin. Niin toinen leikkaus oli siinä, missä Martin Landau vedetään palasiksi, niin tässä suomalaisessa kasetissa ei näy yhtään niin kuin niitä irtojäseniä. Mitä näytetään aika paljon tässä amerikkalaisessa. Mutta siis itse, itse tota niin, tätä veri surman tekoa ei näytetä siis tässä DVD:lläkään. Sitä ei ole leikattu. Ainoastaan vaan tämä Aftermathin esittely jäseninen ja niin. Öö, voi olla, että muutakin on leikattu, mutta näihin mä kiinnitin huomioon. Ja se mikä on erikoista, että tässä suomalaisesta kasetissa niin tämä toinen Gureinen tappo, niin missä tämä Bing iljetys lyö. Tota poliisin rinnasta läpi kouransa ja se sydän on siinä niinku kourassa, niin se, se tosiaan näkyy tässä kasinovideon kasetissa. Mutta tämä on niin, niin tummalta printiltä otettu, tämä VHS on niin tumma, että varmaan tämä kasinovideokaan äijä ei oikein saa selvää, että mitä se tapahtuu. Miten, miten se niinku tapahtuu? Sen sijaan DVDllä siitä saa kyllä hyvin selvää, että, että sieltähän tulee koura rinnasta ulos ja siinä on sydän, joka tykyttää. No semmonen, semmonen iljetys. Kertokaa mulle, hei siellä koti katsomassa, onko teille iljetys tuttu, tai ylipäänsä Jackie Kongin tuotanto tuttu. Mutta löytyy ainakin Blood Dinner ja Snuff löytyy, ja sitten tietysti toi uh, Game of Survival, eli Tenement löytyy. Ainakin nämä kolme mulla tulee ekana mieleen. Joo, Kertokaa mulle mielipiteenne Jackie Kongista vaikka tonne kommenttikenttään, ja tosiaan, niin muistakaa tätä, tämä kanava tilata, ja mulle kerrottiin, tuossa VHS-mies kertoi, että joku on luullut, että kanavan tilaaminen maksaa, mutta ei, herranjestas, ei se maksa. YouTube on ilmainen käyttää siihen asti, kunnes sä päätät käyttää siellä rahaa, mutta niin kuin, tietysti jos sä haluat lähettää superchat-viestin tässä, tota, live chatissa, niin se, se, maksaa. Mutta niin siis kanavan tilaaminen on aina ollut ja aina tulee olemaan ilmaista, että se kannattaa kyllä tilata, jos ei ole vielä tilauksessa, niin et missaa sitten unboxer unbeks video ja tulevaisuudessa tulevaa seuraavia videoita siinä sitten. Jees! Heittäkää mulle kommentteja ja painakaa sitä, se on seuraaja tykkää nappia ja kuulkaas tuota noin, niin valmistautukaa taas ensi viikolla vastaavaan koitokseen, koska näitähän vielä on muutama laatikko siinä jäljellä sitten. Ja sitä odelleessa käykää myös videospace.fi-sivuilla katsomassa nämä kaikki kansiskannit ja kaikki muutenkin käyttämässä sitä, koska se on semmonen, mikä on teitä varten tehty. Oh yeah! No niin! Yeah.